Eli tosta vaan kylmän viileästä pohjasta läpi. Perkele! Siinä olisi 2 vanhaa akkua. Nyt niinku laitettu hollille nää. Eli tuolta päästään pulttaa ihan normaalisti. Noi kävi kauhea mäihä. Osui just noitten meikäläisten poreruuvien kohdille. Elikkä otan vaan keep it simple tosta. Noin. Poreruuvi auki, siellä pitäisi näkyy lattia. Sitten kaikki muut kohdat samalla lailla. Käyn tuolla 10 porantereelle läpi. Ja sit pultataan taas auton alta. Up in ass of Timo. What's going on here? Mitä tapahtuu? Tuli perseeseen jotain läpi. Was someone screaming? Mut tommosta nyt sinne akun alle. 4 akkuu sinne. Niin sit päästään tuolta pulttaa ja tohon pitää laittaa ehkä jotain prikkakirvesmies kautta metsuri kautta vastaava korotusta. Tuollakin joutuu ehkä yhden mutterin laittaa alle. Täällä joutuu ehkä tuon reijän pora niinku pikkasen tännemmäs. Samaten tuolla. Ei itse sinne pääsee vaan mutteri. Mut juu, katsotaan mitä tulee. Tosta vaan kylmän viileästä pohjasta läpi. Perkele! Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. Kuuluisa tilanne. Kone vie miestä. Voi herranjumala. Mutta siellä näkyy poranterä. Seuraavaksi pitäisi ottaa se vaan irti sieltä. Noin, Atlas Copco on jälleen irti. Eli siellä näkyy pimeyttä. Elikkä noin vielä suurennetaan. Se osuu kivasti kohilleen. Sitten täältä sama homma. Elikkä poraruuvi. Poraruuvi auki. Noin. Siellä näkyy taas maailma. Appinen ääsot, Timo. Juu. Noin. Siellä näkyy. Rock'n'rollia. Sitten meillä on täällä kirvesmies Tuomistolta pöllin. Hänen tuomia hienoja pultteja. Voi olla, että joutuu vetää niin kuin joutuukin. Nonni. Naksu lisää, eli pikkasen isompi poranterä. Sitten lähdetään kokeilemaan pultin pituuksia. Noin. Nyt on pultattu hienosti ja tämän pituiset oli aika optimaalisia. Eli siitä lata ja pohjan läpi. Näkyy siinä. En tiedä miten kamerassa näkyy, mutta siinä on hyvin varaa kiertää ja sehän tulee pikkasen korkeammalle tosta. Noin, ja sit siihen tulee vielä prikkaväli. Elikkä nyt sama homma lopuille ja sit vielä toinen puoli tuplana tehdään se. Joo, nyt on pultattu. Etupaikat on siinä. Tuolta noin. Eli tää puoli olisi valmis. Pitää vaan käydä huomioon ottaa tän pituisia pultteja lisää. Tuomistolta pöllitäskään pultit ei riitä. Mikä jumppa. Mut sitten toiselle puolelle ihan sama homma. Sitten olisi pulttipaikat valmiina. Nehän ei tietenkään vielä tuu ne akut siihen, kun sit kun on vanerit sun muut kaikki viimeistely, niin sitten mä maalaan tän kaiken mustalla röperöllä taas. Ja sit vasta akut paikoille. Ja sitten täältä valmiit kaapelit plussalattoihin kiinni. Tai napoihin. Meneekin vähän pidemmälle, kun toisen akun plussakenkä tulee ihan tähän näin. Täähän jää vaan tonne, vedetään pidemmälle. Toinen onkin sit heti tässä näin. Sekin voi vetää vähän taaksepäin tolleen valmiiksi. Aika simppeli. Joo, sitten kuskin puoli.
2 reikää jäljellä tältä puolelta. Viimeistä, mutta ei vähäisimmät. Tuolla saattaa tulla joku haaveri ehkä. Katsotaan miten käy. Tehän siellä on. Ei se mennyt. Katos koko pultti. Teh. Noin. Läpi jo. Eli runkopalkki onnistui tyylikkäästi vetään ton äskeisen, sen takia oli robleemi. Ai. Hupsist. Mittakin löytyi samalla. No niin. Tässä on materiaalia, mitä ei voisi periaatteessa leikkaa pois, mutta huumorin mielessä voisi jättää. Joo. Me pitäisi pikkusen ottaa toiseen suuntaan, niin sit se olisi tuosta runkopalkin kohdalla. Niin, elikkä tuonne apparin puolelle. Juu. No hupsista saatan. Tällä lailla paikataan toi This is how professional fix. Eli paikataan toi reikä, mikä meni vähän pieleen. Ruostesuojausystävälle. Osa meni tuonne tallin lattialle. Ja tiedättekös arvon katsojat mitä?